Siellä pöllö on, kattelee. Iso pöllö. Oho. Aikamoinen jötikkä. Sieltä kattelee. Linnut äsken ajoi oikein takaa ja antoi sanon niinku kisulle. Moro. Mikä sieltä kattelee? Terve vaan. Oho. Onko tullut Turkkiin joku pieni pesuhomma? Onko? Hienosti meet siellä. Aivan hienosti. Pese sieltä vaan vähän nokalla. Mitäs nyt? No heilu vähän. Siellä on. Ihmeellisellä tavalla. Katsotaan kuinka lähelle me päästään tällä kameralla. Tää, no moro. Kato siitä rauhassa vaan vähän heiluu. Vähän heiluu kamera kädessä. No niin. Pöllön. Tääkään pöllön pentu, tää on ihan täys pöllö. Iso kokoinen. Morjes. Joo, heissan. Heissan vaan. Mitä sieltä näkyy? Ajoko sua äsken vähän noi linnut muut takaa? Ajoko? Moro vaan. Mä täällä vaan vähän kuvailen. Voit ihan rauhassa olla just noin. Niin. Ihan rauhassa voit olla. Ei mitään hätää tämmöstä. Just. Komeesti siellä vaan. Heissan. Sinnehän meni. Tuolla on vielä vähän lähempänä pöllöä sitten. Käypä heiluu, kun on näin tarkka toi. Katos nyt. Tuki olisi joku hyvä, kun tuo taas kyynärpäät kroppa. Siellä pöllö on levolla, varmaan päivälevolla vähän. Onko ollut hiirien metsästys yö takana? Onko ollut? Niin, onko ollut hiirien metsästys yö sulla takana? Onko? On vaan rauhassa ihan. Niin, moi moi. Morjestele sieltä vähän tuolla. Hienolla tavalla. Voit siellä rauhassa levätä ja nukkua. Nuku siellä rauhassa ja lepää. Niin, moi vaan. Heissan. Ihan komeesti oot siellä jo. Terve. Tällä lailla. Mä tässä vähän vaan kato kuvailen sun. Joo, ota pienet unet. Sä voit ottaa pienet unet siellä. Ihan päikkäreille mennä sinne vaan. Näin no. Siellä pikku lepoa voit ottaa ja ihan kivalla tavalla. Just niin. Morjes vaan. Heissan.